Ketä täällä on tänään? Kankaanpäin Lyseon väkeä. Oliko se yhteislyse? Mm. Liiku! Aktiivisesti vaan, aktiivisesti vaan. Ja uutta elämää tornilta. Liika hymyile. Eetu Koskee Torinen, olette voittanut peli. Turkki voittaa! Oliko selästä kaikki? Monta sä sait tuolta? Turkki vei. Tänne näin vaan. Valmiina. Liiku. Rindeli pisti tuolta. Tuomari. Kohtelias saa olla sitten. Osuko maskiin? Ai saatan. Yritin osua maskiin. Turkki vie.